Joo, tässä vähän miettinyt, mitä hommanen musiikkipuolelle. Nythän ylihuomenna on yksi kitara Suomessa. Mä olen tänne maksan sen, että tullaan tänne tubikseen. Ja se sähkökitara tullaan ensi joulukuussa siis. Nythän vaihtuu kuukkaus ensi yönä marraskuun ja tälläin. Että nuottitiline, viritysmittari, plektro ja tuollaisia hommaiden ja tälleen. Mutta platta, huumisauna, vidätti, IR ja tälleen, eikun morjensi.